Converseihin nyt zoomattu. Taas Converseja. Eiks tää näytä vähän enemmän luonnolliselta kuin äsken? Niinku tässä Raipan tarjossa. Kouluraippa. Kirjalla! Mitä sä yrität kävellä mun päälle? Tämä on vastaaja. Voit jättää viestin äänimerkin jälkeen. Piip! En jätä viestiä, koska olette niin tyhmiä. Joo. On. Nyt se ottaa sinun suustasi video. Opa tämä kirveen. Mä röyhtäsin sun kummilla. Tästä on kiva peilailla itteen tästä kamerasta. Mun ravi on vielä kauniimpaa. Joo. Ihanaa. Eiks näitä vähän ei luonnolla? Joo. Ei. Vai mitä suhitsumaan? En mä tiedä. Hiljainen vastaus on aina. En mä pysty. Ois vitsi Noora tappaa mut. Istu tähän, eikä mä lähde vasta sitten kun poliisi tulee.